Noniin, moi kaikille. Talvaan tänään tultiin ekaa kertaa täällä ja katsotaan miten meitsi suoriutuu täällä ensimmäistä kertaa ikinä. Sellainen tietopläjäys sitten, että tää Talma on Sipossa eikä Keravalla, kaikille tiedoksille. Tää Talma on tällainen tekninen metsärata, ei mitään pitkiä väyliä juurikaan, kuten tästä ratakartasta näkee. Tatsi saa kyllä olla aika kunnossa, jos meinaa hyvää peliä pelata, koska jos hetikin on vähän offissa, niin se rankaisee tosi kovasti. Ykkösväylä, vähän mutkomainen heitto, lähtökohtaisesti suoraan ja feidillä kohti koria. Nousaa jonkin verran. Mä heitin mun alivakaata rasäriä, koska ykkösväylällähän kuuluu häppimullari, eiks vaan? Kakkosväylä. Mutkikas tekninen par 4, vaikka pituutta ei hirveästi ole. 2 hyvällä heitolla on helppo päästä korille. Yritin niin pitkästi seivata vielä tuolla. Oi saakeli. Miltä nyt tuntuu? Otatko ylös? Yritin niin pitkään vielä seivata, mutta ei pystynyt. Maa veti puolessa. Tää 3 on tämmönen tekninen lyhyt pilliväylä. Nelonen on tällainen suhteellisen lyhyt par 4, kääntyy vahvasti oikealle ja tuolla on mando, joka on kierrettävä vasemman kautta. Tiettyyn kohtaan pitää saada, että korille on helppo lähestyä. Vitosella on vastassa tämmönen lyhyt matchpilli ylämäkeä. Maailman hienoin heitto on koolattu. Vähän lyhyt vaan. Joo. Siinä oli. 2 senttiä tonne. 6 oli tän radan haastavin väylä, tollanen metsäpilli alamäkeä ja tosi rankaisevaa metsikköä ympärillä. No ei noin. Tässä vieraileva tähti näyttää esimerkkiä, kuinka seiskoväylä kuuluu pelata. Ja itsehän yritin kopioida samanlaisen heiton. No joo, toi ei välttämättä. Toi ei oo holari toi. 8 on semmonen äärimmäisen tiukka oikealle kääntyvä. Ja mä heitin siihen mun ehkä elämäni ensimmäisen foren, joka johti tähän. 9 on tällainen komea pilliväylä ja ite lähdin hakea laserilla vaan mahdollisimman pitkälle. Ei vittu heillä nyt tolleen. Niin kun lähtee one shot.
Tähän kympille olisi voinut taas heittää forea, mutta mä valitsin Päkkäri Antsan. Lähti liian tiukkana, mutta onneksi se liukuu perille asti. Se menee läpi kaikista. Joo. Päivän eka. 11 on tällainen hyvin lyhyt väylä ylämäkeen, mutta kääntyy tosi vahvasti vasemmalle ja Mando on kierrettävä oikein kautta, niin tää heittää ylös, mutta tiukkana. Muuten Tai en mä heittänyt vaan riittävän tiukkaa. Niin. Hienoa! 12 on tällainen hyvin lyhyt väylä, johon on helppo hakea holaria. Mäkin lähdin sitä hakemaan, mutta heitin vaan liian isossa hyssessä suoraan kädestä. Onneksi kuitenkin pääsin aika lähelle koria. Sitten taas vieraileva tähti vettää, kuinka putotaan oikein ensimmäisenä. Ja mähän yritin taas suorittaa perässä, mutta ei ihan onnistunut niin hienosti. 13 painellaan ensin aika tälleen pitkä pätkä suoraan ja sen jälkeen lähdetään tiukasti oikealle taittamaan. Kori löytyy semmosen pusikon takaa sitten. Ehkä taisi olla vähän liian pitkä jopa. Ei! Tästä ei varmaan tuu mitään taas tästä heitosta, mutta kokeillaan. 14 painellaan ensin tälleen aika suoraan ja sen jälkeen käydään vähän vasemmalle ja sitten vielä mennään takaisin oikealle. Tää on muistaakseni tämän radan pisin väylä ja on myös kyllä tosi tekninen, että jos oot yhtään offissa, niin ei tule hyvää tulosta. Tälleen tää väylä olisi oikeasti pitänyt heittää. Väylä 15. Suora lyhyt väylä, pieneen alamäkeen. Pitäisi olla teoriassa aika helppo heitto. Kato! Yes. Ei. Läpi. En laittanut. Kuusitoista on radan yksi lyhyimpiä väyliä. Ei mikään älyttömän vaikea, mutta kuten näette, niin ei ihan onnistunut meikäläiseltä. Ja tuli triplat korttiin, eli hyvin suoriuduttu. Nyt tulee lukua. Ui! 17 varmaan ehkä fore olisi, jos olisi, niin tosi hyvä vaihtoehto, mutta itse lähdin heittää päkkäriä ja yritin osua samaan linjaan, mutta ei ihan onnistunut. Pitkälle mä kuitenkin pääsin tällä heitolla, niin se on tosi hyvä juttu. Toi pusikko oli sen verran mahdoton, että sieltä sai kyllä taiteella. Tupla oli paras, mihin tänään päästiin. Vikalla väylällä
on hyvä käyttää paras avaus. Heitin mun laserin tonne puoleen väliin väylään ja siitä jäi sitten lyhyt lähäri korille. Pikku feidi siihen ja yllää. Siinä oli päivän onnistuneen avaus. Täykky. Yes. Kun sulla on niinku just toi on tän päivän missio. Muita toivoisen elämän tärkeitä infoja. Viisauksia. Kyllä. Paarin lopetin. No niin, hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Tällaista sekoilua oli tällä kertaa Talmassa. Vaikka tulikin sekoiltua ja pelattua aika huonosti. Tää tämmönen ensimmäinen kierros kuvastaa aika hyvin sitä, että miten noin 90% meikäläisen ensimmäisistä kierroksista missään radalla koskaan menee. Vaikka mä tuntisin mun niin kuin kaikki kiekot ja kaikki täydellisesti, niin silti mä aina jostain syystä ekoilla kierroksilla löydän mörreihin ja kaikkiin mahdollisiin pusikoihin ja en osaa putata. Ja tavallaan se on aina semmoista tutustumista. Tietääpä ainakin ne paikat, mihin ei sitten halua mennä seuraavalla kierroksella. Ja siis yksi asia, mikä tällä kierroksella ehdottomasti pitää pistää merkille, on se, että mä en ota itteeni liian vakavasti. Mä nauraskelen epäonnistumisille ja huonoille heitoille ja tavallaan annan asian mennä eteenpäin ja hyväksyä se, että ei voi aina vaan olla täydellistä peliä. Ja voi tosiaan pitää vähän semmosena, että laista tulee pakkopullaa ja siitä ei enää nauti, kun naureskelu itsellensä loppuu. Eli mitään ei kannata ottaa liian vakavasti, niin laissa pysyy semmonen hauskanpito ja hyvän mielen tekeminen yllä aina alusta loppuun asti. Tosiaan tänään tulos oli +13 ja tää tulos oli sellainen, että ihan ehdottomasti pitäisi pelata paremmin täällä. Se jääköön sitten tulevaisuuteen toiseen kertaan. Mutta ehdottomasti suosittelen tätä rataa, että aika tekninen, lyhyitä, hyviä väyliä ja ainakin itse tykkäsin tosi paljon pelata täällä, niin kannattaa käydä, jos on vaan mahdollisuus. Ja nyt hei, kiitos kun katsoit videon, tilaa kanava ja käy tsekkaa mun Insta ja TikTok. Nähdään me sitten hei seuraavassa videossa, joka on varmasti kans jollain tasolla ainakin frisbeegolf-aiheinen. Mutta sen pidemmittä puhetta, niin hei hei!